kaikki olette kunniavieraita, mutta aivan erityisiä kunniavieraita meille on saapunut huomattavasta itäsotakuntalaisesta teollisuuskaupungista nimeltä Tampere. Jotakin ehkä voisin kertoa siitä ihan alkuvaiheesta, miten se oikein lähti. Tässä on tullut aika paljon. Jyrki Kangas puhuu oikeastaan sitä asiaa, johon se, että se oli, meillä alun perin oli semmoinen poikkitaiteellinen yhdistys, se oli meidän lähtökohtana. Ja meillä oli alun perin siinä aika paljon teatteriväkeä, sitten oli kuvataiteilijoita. Se ensimmäinen antologiakin on sellainen, jossa oli runoa ja roosaa ja sitten oli kuvataiteilijouksia musta valkoisella tosin kuitenkin. Tuli mies tubesta. Mutta se ensimmäinen tilaisuus, kun me pidettiin minun kotonani tuossa Valtakatu 3D, toinen kerros. Siinä oli meitä 4 toimittajaa. Toinen kerros. Siinä oli meitä 4 toimittajaa. Ja sen takia se varmaan lähti sillä tavalla liikkeelle, kun se lähti. Me oltiin eri poliittisista lehdistä. Lehdet oli poliittisia, emme me niinkään. Se oli joku semmoinen kummallinen, me ei puhuttu koskaan siellä politiikkaa. Me päätimme tämmöisen yhdistyksen perustaa ja perustimme sen. Istuimme siinä meidän huoneisto siinä nurkassa. Siinä oli joku pullo koppia, joku pullo amiraalia ja karhuakin tietysti oli. Ja sitten meitä oli vain 4 ja me päätimme, että me pitäisi saada selvää julkisuutta ja myöskin tukea tälle yhdistykselle. Ja joku siinä välähti, että soitetaan kaupunginjohtaja Oiva Kaivolalle, jos hän lähtisi hallitukseen mukaan. No me soitimme ja Oiva sanoi, kyllä hän lähtee tämmöiseen yhdistykseen mielellä. Okei, ja sitten Oiva oli siinä ja joku muukin oli. Se oli hyvin toimiva ryhmä. Me oltiin kauhean aktiivisia ja innostuneita. Oikeastaan ei aina tiedetty, mitä asiaa me sohastiin, mutta sitten jälkeenpäin, kun ajattelee että tämä on 50 vuotta tämä yhdistys toiminut, mä oikeastaan vähän hengästyn, kun mä ajattelin, kuinka paljon täällä on saatu aikaiseksi ja kuinka tämä on pysynyt elossa tämä yhdistys. Se aika pian kuitenkin, silloin 63, se oli mulle hyvin merkittävä vuosi, ei ainoastaan tämän Manujen takia, vaan silloin minusta tuli isä 63. Silloin meille tuli myöskin televisio musta valko. Sitten kuitenkin minä lähdin täällä 64 pois ja silloin oli jo tämä jatshomma oli aika lailla menollansa tai tulollansa. Minä en ollut siinä ryhmässä niinkään, mutta sitten jotka jäivät tänne, mä lähdin 64 ja sitten 65 lähti Tuija ja Erkki lähti pois. Ja 66, jolloin tämä perustettiin Pori Jats, niin kuin Jyrki totesi, niin Risto Hannula oli siinä ja Risto lähti myöskin, 66 tai 7 lähti myöskin Porista pois. Hän oli meidän hyvä tukija Satakunnan kansankulttuuritoimittaja. Ja monenlaisia asioita pantiin vireille ja hirveän monet niistä on toteutunut. Se, että sitten antologia tuli aika nopeasti ja sitten rupesi tulemaan lisää, mutta sitten jossakin vaiheessa, kun me lähdimme Tampereelle mä sain uuden aamulehden toimittajana sieltä ja mulle jäi vähän kirjoittaminenkin. Mä ajattelin, enää kirjoita, kun mulla on näin hyvä lehtimieshomma ja mä olen tuore perheen isä ja näin päin pois ja Tampere. Mutta sitten Tampereelle perustimme manuskriptin alaosaston. Ja silloin tuli Erkki oli ja Tuijakin oli siinä varmaan ja sitten tuli Robert Alftaan ja mitä meitä siellä on. Mutta se kuitenkin kuoli aika nopeasti sen takia, että Tampereella oli sellainen kulttuuriyhdistys kuin Särmä, joka kokoutui Työväen talossa ja Erkki taisi olla sen puuhamiehiä myös. Ja meillä ei ollut oikeastaan semmoista pontta siinä mennä eteenpäin. Mutta vielä siinä aikana, kun mä olin täällä, niin meillä oli tosiaan tämmöisiä hulluja ideoita. Väinö Linna oli saanut just Pohjoismainen kirjallisuuspalkinnon. Että mä ajattelin, että sekin olisi hyvä veton alla saada Poriin. Ja no soitin Väinö Linnalle, mä en tuntenut häntä silloin vielä siellä ja Väinö sanoi, että kyllä hän tulee sinne esiintymään. Ja tuli sitten Kerttu vaimonsa kanssa Mustalla Mersulla ajoivat ja Porin kauppaoppilaitos oli täynnä väkeä. Ja sitten se palkkiokin, sitä vähän pelättiin, että kuka sitä kysyy, että paljonko tämmöinen mestari ottaa esiintymisestä, kun sali on täynnä. Ja sovittiin sitten Väinöltä ja esiintymistä. Mä en semmoisesta nyt mitään otoa, että on ollut sellaista vaan näillä puheilla, että katsotaan, onnea vaan pois eteenpäin. Ja niin me sitten mentiin ja edettiin ja sitten kun mä menin Tampereelle, mä olin ainoa kirjajulkaisu silloin Porissa 61, kun julkaisin ensimmäisen romaanin Kukkopojat. Silloin ei täällä muita ollut, tai mä en tietänyt. Uure Vieros kyllä tuli sitten, opin hänet tuntemaan myöhemmin. Tämä oli julkaissut samana vuonna yhden romaanin.
Mutta sitten niitä alkoi tulla kirjailijoita, tuli Liisa Silander ja Erkiltä tuli kirja. Ja 65 keväällä. 65 keväällä, ja se oli kuitenkin julkaissut, kuunnelma oli julkaissut jo jossain aikaisemmin, oli kuunnelma. Niitä alkoi tulla sitä aika paljon, ja mä olin oikeastaan sitten jo luopunut kirjoittajan hommasta, mutta kun menin 60 menin Tampereelle, niin joku keksi, että Pirkkalaiskirjassa aina kutsuttiin jäseniä, mutta kutsuttiin sen jäseneksi, ja mä ajattelin, että kutsun sen takia, että oli aamullinen toimittajat saisivat palstatilaa lehdessä, niin kuin sitten kyllä saisi. Ja mä olin vähän jättänyt kirjoittamisen, mutta mä rupesin saman tien. Hyvä Tsukkakosia oli Väinö Linna ja Kalle Päätalo, ja siellä oli Salamakin kävi joskus risemässä jotain. Ja sitten oli näitä tunnettu Alec Matson ja muita, niin mä ajattelin, että mä en kehtaa siellä olla yhden kirjan kanssa. Rupesin kirjoittamaan 69, julkaisin toisen romaanin, ja siitä lähti sitten taas se pyörimään. Että tämmöisellä kirjallisella yhdistyksellä on minusta aika vahva merkitys aloittelevalle kirjailijalle, yleensä kirjailijalle. Minä olin aika pitkään kuunteluoppilas kyllä Pirkkalaissakin. Mä kuuntelin niin Hepo kelloa ja opin siitä paljon. Ja rupesin sitten kun olin aamulla, se on 25 vuotta, niin mä jäin sitten vapaaksi kirjailijaksi. Oli just täyttänyt 50. Se on niin hirvittävä pitkä aika, kun tästä menen sinne taaksepäin, että mä en oikeastaan ajatellut, minkä ikäinen mä olen. Joskus ei oikein muistakaan, minkä ikäinen. Olen mä 50 jo täyttänyt. Mä olen 50 vuotta ollut kirjailija, niin se tuntuu joskus siellä kummalliselta, että se ei oikein totta, se on vähän unta. Mutta tämmöisellä sanoilla mä kiitän kaikkia, jotka ovat manuskripteja vieneet eteenpäin. Se on mulle iso ilo, että tämmöinen on pysytty koossa, ja myöskin kiitän kaikkia, kun varmaan on tässä ollut apuna. Kaupunki on aina ollut hyvänä tukena täällä, ja monet muutkin yhdistykset, kulttuurirahastot ja muut. Se on paljon sellaisia tukivoimia ollut. Mä en ole viime vuonna niin hirveästi ollut mukana, aika vähän käynyt, mutta kiitän kaikkien puolesta ja nuorilla vaan tsemppiä eteenpäin. Kun olette teki 50 vuotta tässä eteenpäin, niin minäkin katso silloin vielä uudestaan jostakin toisesta näkökulmasta. Kiitos.